Howdy ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden YouTube-videon pariin. Ja tässä videossa me päästään vihdoinkin tekemään jotain, mitä mä haluan tehdä jo kauan aikaa tällä mun kanavalla, joka on se, että me päästään arvostelemaan jonkunnäköinen sähköskeitti. Jotkut tästä ihmistä saattaa olla siis täysin tietoisia siitä, että mä oon itse käyttänyt jo monien vuosien ajan pääasiallisena kulkuvälineenä sähköskeittejä, ja samaan aikaan mä en kuitenkaan oikein päässyt ikinä tekemään minkäännäköisiä arvosteluvideoita näihin lautoihin liittyen. Nyt me ollaan kuitenkin tällä hetkellä siinä pisteessä, missä Meepo päätti lähettää mulle 7000 wattisen sähköskeitin, mitä mä oon käyttänyt tässä viimeisen parin kuukauden ajan. Ja tätä asiaa ajatellen mä ajattelin, että me voitais nyt sitten ensimmäisenä aloittaa tää laudan esittely siitä, että mä kerron teille tämän kokoonpanon, minkä mä päätin laittaa itse tähän lautaan. Se, että minkälainen kokoonpano mulla kuitenkin siis on tässä mun omassa sähköskeitissä, niin on semmonen, että ensinnäkin tässä on olemassa pampudekki, joka on otettu pelkästään sen takia, että tää lauta joustaa siinä vaiheessa erittäin paljon sun jalkojen alla. Meepo Hurrikanen on myös kanssa mahdollista ottaa itsellensä vaihtoehtoisesti carbon dekki, mutta tässä carbon deckissä henkilökohtaisesti mä näen itse vaan sen ongelman, että se kyseinen lautatyyppi ei jousta ollenkaan. Mikä tarkoittaa seuraavana sitä, että jos sillä laudalla ajaa vähänkään semmoisessa paikassa, missä on vähänkään epätasasta ja tää lauta alkaa tärisyttämään, niin se tuntuu jonkun verran ilkeältä sun jaloissa. Teidän täytyy kanssa muistaa se asia, että me asutaan tosiaan Suomessa, ja Suomihan on tuhansien järvien maan lisäksi myös tuhansien tietöiden maa, mikä tarkoittaa seuraavana sitä, että tää pampudekki on ehdottomasti erittäin hyvä ja kaikkein parhain vaihtoehto, mitä te pystytte sähköskeittiin ottamaan, jos te semmoisen päätte hankkia. Näiden asioiden lisäksi kanssa mulla on olemassa tässä 175 milliset Allroad-renkaat, jotka ollaan tehty pelkästään sitä ajatellen, että sä voisit ajatella laudalla aika lailla kaikki alla. Nämä kyseiset renkaat, mitkä siis tässä laudassa on olemassa, niin on erittäin massiivisen kokoiset, ja se, että mihinkä mä pyrin itse tällä kyseisellä valinnalla, niin oli siihen, että mä saisin tähän kyseiseen lautaan erittäin paljon maavaraa. Yleisesti ottaen sähköskeiteissä on meillä olemassa se ongelma, että ensimmäinen asia, mikä sulla saattaa hajoa tosi helposti, niin on nimenomaan akku, sen takia, koska sulla ottaa akku kiinni esimerkiksi katukiveykseen tai johonkin muuhun asiaan. Tämän asian takia mä kuitenkin siis itse pyrin maksimoimaan tämän maavaran, mikä tässä laudassa on olemassa, ja mä pystyn sanomaan tässä vaiheessa sen, että tää oli kaikkien parhain vaihtoehto, mitä mä pystyin tekemään. Vaan sen takia, että mä pystyn nyt oikeasti käyttämään esimerkiksi erilaisilla hiekka- ja pienillä metsäteillä tätä kyseistä lautaa ilman, että mun tarvii pelätä sitä, että mä hajottaisin esimerkiksi tämän akun siitä sen takia, että se osuisi johonkin. Sen lisäksi kanssa myös mulla on olemassa tässä TKP-trukit, mikä tarkoittaa asian nimeltä Traditional Kingpin. Trukkityyppää on olemassa kahdenlaisia, mitä sä pystyt laittamaan tähän lautaan, ja tarkemmin sanottuna ne on TKP ja DKP. TKP tarkoittaa sitä, että sulla on olemassa pelkästään yksi kuningaspultti niissä sun trukeissa, ja DKP tarkoittaa asian nimeltä Double Kingpin, mikä tarkoittaa siis sitä, että niitä kuningaspultteja on olemassa kaksi. Se, että mikä TKP ja DKP-trukkien ero käytännössä on, niin on se, että TKP-trukit on paljon tasaisemmat käyttää, mutta samaan aikaan sä et pysty kuitenkaan kääntymään niillä hirveän ahtaissa tiloissa. DKP eli Double Kingpin trukeilla sä taas pystyt kääntymään todella pienissä tiloissa, mutta samaan aikaan myös kovemmissa nopeuksissa sulle tulee ilmi asia nimeltä Speed Wobble. Speed Wobble on siis semmoinen asia, että jos sä menet tämmöisellä laudalla vaikka 25 tai 30 tai jotain, niin se lauta saattaa yhtäkkiä alkaa tärisyttämään ja viemään sitä lautaa vasemmalle ja oikealle itsestään tälle, mikä saattaa johtaa sitten erittäin helposti siihen, että sä saat kaatua sillä laudalla. Johtuen niistä spekseistä, mitkä tässä laudassa on kuitenkin olemassa, niin musta tuntuu vaan siltä, että tää TKP-systeemi on paljon turvallisempi, ja mä pystyn sanomaan nyt ihan suoraan semmosena ihmisenä, joka omistaa kanssa myös DKP-trukeilla olevan sähköskeitin, että tää TKP-trukkivaihtoehto on paljon parempi. Sen takia, koska siitäkin huolimatta, vaikka tällä laudalla ei pysty kääntymään ahtaissa tiloissa, niin tää kääntyy kuitenkin erittäin hyvin. Näiden asioiden lisäksi sitten tässä kyseisessä laudassa käytetään eskisysteeminä asiaan nimeltä Lingyi, ja sit meillä on olemassa akkuna Molisellin P42A, josta me saadaan irti 725 wattia. Ne moottorit sitten, mitkä tässä laudassa on myös olemassa, niin on 3500 wattista moottoria, ja tässä on olemassa vetotapana asia nimeltä Direct Drive. Tarkemmin sanottuna meillä on olemassa siis 3 erilaista vetotapaa sähköskeiteissä, josta käytetään nimitystä Hubit, Beltit ja Direct Drive. Direct Drive on ehdottomasti siis kaikkein parhain vetotapa, mitä sä pystyt saamaan sähköskeittiin, mutta teidän täytyy muistaa myös samaan aikaan se, että se on myös kaikkein kallein. Lähtökohtaisesti yleensä, jos puhutaan sähköskeiteistä, niin Hubit on kaikkein halvin vaihtoehto, jonka jälkeen tulee Beltit, eli käytetään semmosia omia hihnoja, ja sitten viimeisimpänä tulee siis tää Direct Drive. Sen lisäksi tässä asia, mistä meidän täytyisi todennäköisesti puhua jonkun verran lisää, niin on asia nimeltä kaukosäädin. Ja mä voisin esitellä teille kokonaisuudessaan nyt tämän kaukosäätimen, että miltä tää näyttää ja mitä kaikkea tää pitää sisällänsä. Tästä laudasta tosiaan kuuluu aina tämmönen erittäin kiva ääni, kun sä käynnistät sen. Kuunnelkaa tää.
Seuraavana kuitenkin tässä teidän eessä nyt sitten, että näette tämän Meepon kaukosäätimen, mikä meillä on olemassa, ja se, että miten tämä Meepon kaukosäädin käynnistetään, niin on tässä oikealla olevasta painikkeesta, jos te pystytte painamaan vaan tälleen, ja sitten teille tulee ilmoitus tuohon, että Meepo. Se, että mitä te pystytte kuitenkin siis tällä hetkellä tosiaan näkemään tähän kaukosäätimeen liittyen, niin on se, että tuossa vasemmalla puolella teillä näkyy speedi, joka ollaan mulla laittu asentoon 3. Tässä kyseessä laudassa on olemassa siis tosiaan 4 erilaista speed-vaihtoehtoa, josta sä voit valita 1, 2, 3 ja 4. Ja henkilökohtaisesti itse mä tykkään käyttää kaikkein eniten speed-vaihtoehto 3 sen takia, koska tää lauta tuntuu silloin erittäin rauhalliselta. Se keskellä sitten meillä näkyy seuraavana isolla numerolla tää nopeus, minkä tää lauta antaa meille, mikä alkaa sitten muuttumaan siinä vaiheessa, jos me päättäisiin lähteä kiihyttämään tällä laudalla ja näin poispäin. Seuraava asia sitten, mitä sä pystyt näkemään tässä sivussa, niin on asia nimeltä brake. Ja tää brake on siis jarrutuslevel. Ja henkilökohtaisesti mä oikein itse ymmärrä sitä, että minkä takia tähänkin ollaan annettu oma leveliasetus, mutta te voitte kuitenkin valita 4 eri jarrutusvaihtoehdon väliltä, joka säätelee sitä, että kuinka nopeasti se lauta jarruttaa. Seuraava asia, mitä te pystytte kuitenkin sitten näkemään tähän kaukosäätimeen liittyen, niin on asia nimeltä R tuossa vasemmassa alakulmassa, joka näyttää teille sitä, että kuinka paljon teillä on akkua olemassa siinä teidän kaukosäätimessä. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, meillä näkyy sitten tuossa oikealla seuraavana batteri, joka kertoo teille sen, että kuinka paljon akkua teillä on siinä teidän sähköskeitissä jäljellä. Tässä yläreunassa kanssa myös meillä näkyy tosiaan toi trippimittari. Mä en tiedä, pystyttekö sitä näkemään sitä hirveän hyvin, mutta se kuitenkin ilmoittaa meille vaan sen, että tässä kyseessä laudassa on 856 kilometriä ajettuna. Siinä vaiheessa, kun mä sain itselleni tämän Meepo Hurricanen sen käyttöön, niin mulla oli olemassa pelkästään yksi tehtävä tällä laudalla, joka oli se, että mä halusin selvittää kaikki erilaiset alustat, että miten tämä lauta toimii tietyssäkin tilanteessa. Tarkemmin sanottuna siis se, että mitä toi tarkoittaa, niin on se, että mä halusin testata tätä kyseistä lautaa esimerkiksi asfaltilla, hiekalla ja ruohikolla ja erilaisilla metsäteillä. Se, että mikä tämä mun yleisvaikutelma tähän kyseiseen lautaan liittyen kuitenkin on kaikilla näillä erilaisilla alustoilla, niin on erittäin hyvä. Se syy, että minkä takia siis tää lauta kuitenkin tuntuu toimivan todella hyvin kaikissa eri alustoissa, niin johtuu siitä, että tää lauta pystyy antamaan teille todella paljon anteeksi erilaisia virheitä, mitä te sillä laudalla teette. Se, että mihinkä tää koko systeemi siis perustuu, niin on tähän laudan kokoon ja tähän laudan painoon. Tietenkään siis tosiaan, että tää kyseinen Meepo Hurricanen lauta on pituudeltaan jotain 1,20 m, ja sen lisäksi tällä laudalla on olemassa painoa noin 17 kiloa, mikä tarkoittaa seuraavana sitä, että tää lauta on erittäin tukeva sun jalkojen alla. Mulla on ollut itse henkilökohtaisesti siis jo muutamia tilanteita, varsinkin hiekkateillä, missä mulla on lähtenyt vetämään tää lauta poikittain sen takia, koska mun takarenkasta on lähtenyt pito, mutta johtuen pelkästään siitä, että kun tässä laudassa on olemassa nämä TKP-trukit, ja sen lisäksi, koska tää lauta on niin raskas, niin se on antanut mulle sen mahdollisuuden, että mä oon pystynyt selviytymään näistä niin sanotuista drifteistä ilman, että mä oon kaatunut tai ylipäätänsä edes lentänyt tämän laudan päältä pois. Tässä laudassa on siis olemassa semmonen asia yleisesti ottaen, että mitä isompi ja mitä raskaampi se lauta on, niin sitä tukevampaa sitä on käyttää. Ja tää on ehdottomasti semmonen asia, että jos mä olisin lähtenyt tyyliin vaikka mun Backfiren Sealots S-llä, mikä mulla on kanssa olemassa, ja mä olisin joutunut sillä tämmöiseen driftiin, niin mä olisin kaatunut sillä automaattisesti. Pelkästään siitä johtuen, että se lauta on vaan paljon kevyempi, ja sen takia sitä on paljon vaikeampaa kontrolloida siinä vaiheessa, jos se lauta meinaa lähteä lapasesta. Kaikessa lyhykäisyydessään kuitenkin siis mä oon käyttänyt tätä lautaa erittäin paljon asfaltilla, ruohikolla ja hiekalla, ja ainut asia, mitä mä voin teille oikeastaan sanoa siihen liittyen, on se, että tää lauta on ehdottomasti kaikkein mukavin lauta, millä mä oon ikinä ajanut, pelkästään ihan näiden aikaisempien juttujen lisäksi. Niin se juttu kanssa, mikä myös tulee tähän päälle vaikuttamaan erittäin paljon, niin on se, että tässä laudassa on tää erittäin pitkä bambudekki. Mikä ansiosta sit siinä vaiheessa, kun sä ajat esimerkiksi hiekkateillä tai ruohikolla, missä on erittäin epätasaista maata, niin tää kyseinen dekki ottaa suurimman osan niistä pompuista täysin itseensä. Ja tällä tavalla sit tästä laudasta tulee vähän semmonen nahkasohva niin sanotusti, että sä et oikein tunne mitään pomppuja, mitä sun oikeasti pitäisi tuntea. Sen lisäksi sitten kanssa myös tää laudan kestävyys on jotain, mistä mä olen erittäin yllättynyt sen takia, koska teidän täytyy nyt tietää se asia, että siinä vaiheessa, kun mä sain itse niitä laudan käyttöön, niin mä saman tien tein sopimuksen itseni kanssa, joka oli se, että mä en anna tälle laudalle yhtään armoa. Ja tää kyseinen lauta on siis tosiaan ottanut jonkun verran damagea tässä viimeisen parin kuukauden aikana, kun mä oon tätä käyttänyt sen takia, koska mä oon ajanut esimerkiksi erilaisilla metsäpolulla tällä ja näin poispäin. Ja kuten arvata saattaa, niin siinä vaiheessa, kun sä lähdet oikeasti testaamaan tämmöisiä lautoja, niin se lauta lähtee välillä lapasesta. Tätä lautaa ollaan kuitenkin siis pyritty käyttämään erittäin aggressiivisesti, kun mä oon tehnyt näitä erilaisia kestävyystestejä. Ja mä pystyn ylpeästi sanomaan, että siitä huolimatta, vaikka tää kyseinen lauta on pyörinyt ruohikolla ja hiekalla ja asfaltilla, ja se on käynyt jokaisessa ojassa ja jokaisessa puussa, mitä Jyväskylässä on ja näin poispäin, niin se ei kuitenkaan muuta sitä, että tää lauta ei kuitenkaan näytä siltä, että sillä olisi oikeastaan tapahtunut hirveän paljon yhtään mitään. No seuraava asia, mistä mä voitais sitten oikeastaan alkaakin puhumaan, niin on siitä, mitä todennäköisesti ihmiset odottaa tähän lautaan liittyen kaikkein eniten, joka on se, että kuinka paljon rangeja tässä laudassa on ja kuinka nopeasti tää oikeasti loputtaa.
lopulta kulkee. Se asia, mistä me voitaisiin aloittaa sitä oikeastaan ensimmäisenä, niin on todennäköisesti tästä nopeudesta. Ja tästä laudasta ollaan ilmeisesti sanottu, että tämän pitäisi olla kykenevää menemään 50 kilometriä tunnissa, mutta henkilökohtaisesti mun omien testailujen jälkeen mä pystyn sanomaan, että tämä ei ole aivan täysin totta. Tällä laudalla ollaan siis tehty monia erilaisia huippunopeustestejä käyttäen erilaisia laitteita. Ja se, että mikä tää laudan oikea nopeus on, niin on aika lailla 43 kilometriä tunnissa. 43 kilometriä tunnissa on joka tapauksessa henkilökohtaisesti mun mielestä aivan vitusti liikaa, koska sä et tuu käyttämään sitä oikein ikinä missään mitenkään hirveän järkevästi. 43 kilometriä tunnissa on kuitenkin aika lailla se oikea huippunopeus tähän lautaan liittyen, ja siitä asiasta johtuen me päästään sitten seuraavana puhumaan siitä toista jutusta, joka on range. Se, että miten mä itse lähdin siis selvittämään tätä range-kysymystä tähän lautaan liittyen, niin oli sillä tavalla, että mä lähdin tekemään kahden näköisiä erilaisia testejä. Ja tarkemmin sanottuna meillä on olemassa siis tämmönen rangetesti, jos me pyritään koko ajan pitämään samaa keskinopeutta, joka oli 25 kilometriä tunnissa, ja toinen rangetestaussysteemi oli sitten niin sanotusti aggressiivinen testaussysteemi, missä mä lähdin ajamaan ympäri kaupunkia, jossa mä teen paljon nopeita kiihdyksiä, nopeita jarrutuksia ja sen semmoista systeemiä. Tällä aggressiivisella ajoutavalla siis mä pyrin vaan lähinnä näkemään sen, että kuinka nopeasti se akku kuluu, jos sä koetat käyttää sitä koko ajan maksimimäärän täysin tarkoituksellisesti. Se, että missä nämä rangetestit ollaan kuitenkin tehty pääasiallisesti, niin on paikassa nimeltä Jyväskylän rantaraitti. Nyt mä voitais alkaa kuitenkin seuraavana laittamaan vähän näitä numeroita tauluun tässä, ja se, että kuinka paljon me saatiin rangeja irti tästä kyseistä laudasta aggressiivisella ajotavalla, niin oli yhteensä 27 kilometriä. Seuraavana sitten, kun me ajettiin täysin tasaista keskinopeutta, niin me saatiin yhteensä rangeja irti tästä kyseisestä laudasta 32 kilometriä. Mä oon kanssa myös täysin satavarma siitä, että te pystytte saamaan vielä enemmän rangeja irti tästä laudasta kuin pelkästään tuon 32 kilometriä. Sen takia, koska tuossa rantaraitin kiertämisessä ainut huono puoli on olemassa se, että siellä tuulee lähestulkoon jatkuvasti, mikä vaikuttaa sitten kanssa siihen rangetestin tulokseen. Seuraava asia sitten, mistä me voitaisiin oikeastaan puhua, niin on kiihtyvyydestä. Ja nyt kun me aletaan puhumaan kiihtyvyydestä, niin me päästään aika lailla viimeiseen kategoriaan tähän lautaan liittyen käsiksi, joka on Speed Mode 4. Speed Mode 4 on se kyseinen vaihde, missä se 7000 wattia kytkeytyy päälle. Ja siinä vaiheessa, kun me aletaan käyttämään Speed Mode 4, niin tilanteet alkaa mennä erittäin vaaralliseksi. Henkilökohtaisesti mulla on siis olemassa oikeastaan minkäännäköistä oikeaa dataa näyttää teille tähän asiaan liittyen, mutta siinä vaiheessa, kun mä oon käyttänyt tätä kyseistä lautaa Speed Mode 3, niin tää lauta on tuntunut siltä, että siinä olisi suunnilleen 1000 wattia voimaa olemassa. Se, että miten mä oon päättänyt tähän johtopäätökseen, niin johtuu siitä, että mulla on olemassa toinen 1000 wattinen lauta, ja ne kiihtyy aika lailla samaa nopeutta. Teidän täytyy kuitenkin sitten seuraavana muistaa vaan se asia, että tässä laudassa on olemassa se Speed Mode 4, ja siinä vaiheessa, kun te kytkette tää Speed Mode 4 päälle, niin tää tilanne vaihtuu aivan täysin. Jos mä täytyisi ensinnäkin lähteä kertomaan teille siitä, että kuinka nopeasti Speed Mode 4 tää kyseinen lauta kiihtyy, niin mä voisin sanoa, että tää lauta kiihtyy noin 3-4 kertaa nopeammin kuin mitä se kiihtyy Speed Mode 3. Tää kiihtäminen tällä laudalla Speed Mode 4 on aivan täysin oma maailmansa, ja mun täytyy heti alkuun sanoa teille ihmisille siitä, että se on erittäin vaarallista, ja sitä asiaa ajatellen, jos te olette hommaamassa itenne Meepo Hurrikanea joku kaunis päivä, niin pitäkää vaan mielessä se asia, että älkää saman tien hypätkö sinne Speed Mode 4, sen takia, koska tää Speed Mode 4 on jotain semmoista, mitä henkilökohtaisesti mä en ole edes ikinä nähnyt. Mä oon tosiaan käyttänyt siis itse näitä erilaisia sähköskeittejä yhteensä yli 7 vuotta, lähestulkoon päivittäin ihan vaan sääolosuhteiden mukaan, että jos on ollut mahdollista ajaa, niin yleensä mä oon aina ajanut. Ja näiden viimeisen 7 vuoden aikana mä oon päässyt kokeilemaan monia kymmeniä erilaisia sähköskeittejä. Ja siitä asiasta huolimatta kuitenkin, vaikka mä oon käyttänyt monia kymmeniä erilaisia sähköskeittejä viimeisen 7 vuoden aikana, niin se ei kuitenkaan muuta sitä asiaa, että tää Meepo Hurrikane on aivan täysin ylivoimaisesti kaikkein sekavin lauta, mikä sulla pystyy olemaan. Jos sä päätät lähteä siihen ralliin mukaan, että sä kytket ton Speed Mode 4 päälle ja lähdet ajamaan sillä. Lyhyesti sanottuna tää Speed Mode 4 on mulle henkilökohtaisesti vähän semmonen asia, mitä mä omalla tavallaan toivoisin, että sitä ei olisi edes olemassa. Sen takia, koska siinä on olemassa justiin se pelko tänne vaihteen kanssa, että ihmiset ei oikein tunnu ymmärtämään sitä, että mitä se 7000 wattia oikeasti tarkoittaa. Ja sit seuraavana ne haluaa lähteä tyyli ego-boostaamaan ja näyttämään porukalle, että kuinka nopea lauta mulla on, niin ne saman tien kytkee sen Speed Mode 4 päälle, mikä tarkoittaa noin 99% varmuudella sitä, että jos sä tiedät, mitä sä oot tekemässä, niin sä päädyt todennäköisesti lähimpään lyhtypylvääseen tai johonkin muuhun vastaavaan paikkaan. Siinä oli kuitenkin aika lailla kaikki erilaiset asiat, mitä mä halusin kertoa teille tähän Hurrikaneen liittyen, ja nyt me voitaisiin sitten seuraavana lähteä puhumaan viimeisenä näistä laudan hyvistä ja näistä laudan huonoista puolista, koska niitä on kumpiakin olemassa. Kuten aikaisemmin sanottu, niin mä oon kaikessa kokonaisuudessaan erittäin tyytyväinen tähän lautaan, ja mä voin sanoa teille ihan suoraan kanssa se, että tää on ylivoimaisesti kaikkein parhain sähköskeitti, mitä
mä oon ikinä käyttänyt aiemmin. Se syy, minkä takia mä tykkään tästä laudasta vaan yli kaiken, niin on sen takia, että ensinnäkin tää lauta on todella tukeva ja erittäin kestävä, ja sen lisäksi tässä laudassa on olemassa erittäin hyvä kiihtyvyys, ja tässä laudassa on olemassa kanssa myös rangea enemmän kuin tarpeeksi. Ja kaikessa komeudessaan siis tää lauta on vähän semmonen joka paikan höylä, että sillä ei oikeastaan mitään väliä, että oot sä ajamassa asfaltilla, hiekalla tai ruohikolla tällä, sen takia, koska tää lauta on vaan niin massiivinen, että tää lauta ei yksinkertaisesti vaan oikein välitä siitä alustasta, missä oot sillä menossa, koska se menee joka paikassa eteenpäin niin kauan, kunhan sulla vaan riittää pitoja ajaa. Siinä oli kuitenkin aika lailla kaikki hyvät puolet tähän lautaan liittyen, ja nyt mä päästään sitten seuraavana puhumaan jonkun verran niistä huonoista puolista, koska niitäkin on jonkun verran. Ensimmäinen asia, mistä mun täytyy varoittaa teitä tähän lautaan liittyen, niin on se, että teidän täytyy pitää mielessä se, että tää lauta on erittäin massiivinen. Tää lauta on kooltansa vaan siis niin massiivinen, että jos te olette tyyliin joku ihminen, joka matkustaa esimerkiksi tosi paljon julkisilla linja-autoilla tai jotain vastaavaa, niin tää kyseinen lauta ei toimi siihen ollenkaan. Teidän täytyy siis tosiaan muistaa se, että tää lauta on pituudeltansa noin 1,20 m, mikä tarkoittaa sitä, että tää on erittäin pitkä lauta, ja siihen päälle kun me otetaan tää laudan paino, mikä on noin 17 kiloa, niin tää on myös erittäin raskasta pitemmän päälle kantaa joka paikkaan. Toinen asia sitten, mikä on erittäin iso miinus tähän lautaan liittyen, niin on tämän kyseisen laudan laillisuus, ja tää on nyt sitten se iso ongelma, mikä meillä tulee tämän Meepo Hurrikanen kanssa. Kuten varmasti useimmat tästä ihmistä on tietoisia, niin Suomessa on olemassa tieliikennelaki, missä esimerkiksi erilaiset sähköskeitit saisi kulkea maksimissaan 25 kilometriä tunnissa, ja sen lisäksi niissä saisi olla maksimissaan 1000 wattia voimaa. Tällä hetkellä me ollaan kuitenkin sitten seuraavana siinä tämän Meepo Hurrikanen kanssa, missä tämä kyseinen lauta kulkee 43 kilometriä tunnissa, ja tässä on 7000 wattia voimaa, mikä tarkoittaa seuraavana sitä, että periaatteessa tämä lauta on aivan täysin laiton. Se, että mikä tekee sitten seuraavana vielä tämän Meepo Hurrikanen tilanteen paljon surullisemmaksi, niin on se, että totta kai kuten varmasti arvata saattaa, niin mä koitin henkilökohtaisesti itse vakuuttaa tämän kyseisen laudan sen takia, koska Suomessa on olemassa tämä tieliikennelaki, että kaikki laitteet, jotka kulkee yli 25 kilometriä tunnissa, niin niissä pitää olla liikennevakuutus. Se ongelma kuitenkin, mikä tämän laudan kanssa sitten seuraavana tulee, niin on se, että yksikään vakuutusyhtiö ei suostu vakuuttamaan tätä lautaa millään tavalla, pelkästään sen takia, että tässä laudassa on se 7000 wattia voimaa. Henkilökohtaisesti mä oon tainnut itse ottaa 5 eri vakuutusyhtiön yhteyttä, ja mä oon koittanut vakuuttaa tämän kyseisen laudan, ja kukaan niistä ei yksinkertaisesti suostu tekemään sitä siinä vaiheessa, kun ne kuulee sen, että kuinka paljon tässä on olemassa voimaa. Se kanssa, minkä mä oon nähnyt vähän ongelmallisena asiana, niin on se, että mä oon koittanut kysyä näistä kaikista eri vakuutusyhtiöistä sitä, että mikä on sitten se wattiraja niin sanotusti, että missä vaiheessa nämä laudat vakuutetaan vielä ja missä vaiheessa ei, ja mulle ollaan annettu oikeastaan kaikista eri vakuutusyhtiöistä erittäin sekavia vastauksia. Lyhyesti sanottuna kukaan ei ole osannut sanoa mitään oikeaa vastausta, vaan sen sijaan ollaan sanottu, että se katsotaan aina tapauskohtaisesti, mitä vittua se ikinä tarkoittaakaan. Ja tällä tavalla kuitenkaan siis tähän lautaan ei olla ikinä saatu minkäännäköistä liikennevakuutusta, missä ei henkilökohtaisesti mun mielestä ole yhtään mitään järkeä. Mä vaan siis tosiaan toivoisin, että tähän Suomen tieliikennelakisysteemiin tulisi jonkunnäköinen ratkaisu, jonkunnäköinen semmonen järkevä seloste, että mitenkä näiden kanssa nyt oikeasti lopulta sitten toimitaan, koska näiden kaikkien eri soittojen perusteella, mitä mä oon tehnyt näihin erilaisiin vakuutusyhtiöihin, niin musta on vaan aina tuntunut siltä, että nämä vakuutusvirkailijatkaan ei oikein enää tiedä mitä tehdä. Sen takia, koska niillä ei ole olemassa oikein minkäännäköisiä järkeviä ohjeistuksia tämmöisiä lautoja ajatellen. Sen lisäksi sitten kanssa se viimeinen huono puoli, mikä tässä laudassa on olemassa, niin on omalta osaltaan toi Speedmode 4 ja sen herkkyys. Tietenkään vaan siis tosiaan se asia, että siinä vaiheessa kun te kytketään Speedmode 4 päälle tässä kyseisessä laudassa, niin tässä laudassa tulee erittäin herkkä, mikä tarkoittaa seuraavana sitä, että teidän kannattaa olla erittäin varovainen sen kaukosäätimen kanssa siinä vaiheessa, kun te pyritte liikkumaan tällä laudalla millään tavalla. Se asia, mihinkä teidän ensimmäisenä kannattaa käyttää rahaa ennen kuin te lähdette ostamaan jonkunnäköistä sähköskeittiä, niin olisi johonkin erittäin hyvään ja mukavan oloiseen kypärään. Nämä kypärät on ehdottomasti se asia, mikä pelastaa ihmishenkeä. Sen takia mä oon suosittelemaan teille erittäin paljon sitä, että ennen kuin te lähdette ostamaan itsellenne minkäännäköistä sähköskeittiä tai mitään muutakaan sähkökäyttöistä laitetta, niin käyttäkää ekana rahaa jonkun verran jonkunnäköiseen kypärään. Kuten varmasti arvata saattaa, niin viimeisen 7 vuoden aikana mä oon lentänyt vähän pitkin maita ja mäntyjä näillä erilaisilla sähköskeitillä, mitä mä oon käyttänyt, mutta mä oon kuitenkin pystynyt kävelemään kaikista niistä tilanteista pois aika lailla pelkästään vaan sen takia, että mulla on ollut joka kerta kypärä mun päässä, ja sen takia mä en pysty vaan suosittelemaan teille tätä asiaa tarpeeksi. Mä halusin tosiaan kuitenkin siis vaan antaa teille aivan totaalisen rundownin tähän kyseiseen lautaan liittyen, ja musta tuntuu siltä, että me ollaan ehdottomasti saatu tehtyä se tämän videon aikana, joten sitä asiaa ajatellen tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Isot kiitokset kuitenkin siitä Meepolle, että päätte sponsoroida mulle tämän Meepo Hurrikanen, ja jos tykkäsitte videosta, niin jättäkää ihmeessä videolle tykkäys, jättäkää vaikka kommentteja, mitä olitte videosta mieltä, ja tilatkaa vaikka kanavasta, jos tää vielä aikaisemmin tehnyt, ja niin muuten tää video vaan alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä PRTTP, tai Prototype,
nähdään seuraavassa videossa. Moi!